Tervetuloa Antunmatkaan. Tällä kertaa ollaan Hyvinkäällä, Kytä ja Usmin ulkoilualueella, Jaanankallion parkkipaikalla. Meillä on suunnitelmissa etsiä semmoinen piilopirtti tuolta matkalta. Ja itse en ole siellä koskaan käynyt, mutta paikka on pikkuhiljaa selvinnyt. Ja mennään katsoa, mitä se sisältää. Mutta me lähdetään nyt suoraan tuosta mettän poikki sinne alueelle. Täällä on paljon noita teistoja, mutta me ei nyt sitä pitkin mennä. Niin. Mut hei, matkassa on myös Liisa. Moi moi! Noin, me lähdetään tuosta käveleen tohon suuntaan. Tervetuloa matkaan. Paljon täällä on noita kauria ja peuran jälkiä ja makuita, että ollaan semmoisella alueella tässä liikenteessä. Siinä on ollut hirvi makuulla jossain välissä. Yritetään täällä luovia suon ja pusikoiden välillä. Ei siinä matka etenee. Etenee pikkuhiljaa. Näyttää vähän avonaisemmalta tuossa toi suopläntti kuin tää maasto. Aika matala kämppä täällä. Kokeilepas pääsetkö sinne sisälle. Reilusti vaan. Pääsetkö tähän sisälle? Juuri. Tää on muuten hörskä. Katsotaan naru, ovi kiinni. No, tää on aika pieni ja se me tiedettiin ja ei siinä mitään. Täällä on näköjään kynttilöitäkin. Saako sytytettyä? Ei mistä se on. No ei kovin helpolla. Ton saa sytytettyä. Hiiren paskaa täynnä tuo toinen. No. Jos mä en väärässä, niin tää on aikanaan partiolaisten vuosikymmeniä sitten tekemään tämmönen piilopirtti. Just sopii istuun, kun ei pääosut oo irteen ja silleen, mutta me heitetään tässä kahvit. Meillä on termarissa kahvit ja noin pois. Katsotaas kohta. Tässä on muuten noin istuja persuuksille. Niin. Ulkoa päähän tää on aika
aika pieni paikka, ei mikään kovin suuri. Olisiko tää 3 metriä pitkä ja noin parisen vähän reilu pari metriä ehkä korkeintaan leveä. Tämmönen istumakorkeus sopii. Tätä nyt varmaan 4 sopii tähän laverille nukkumaan. Tässä on tämmönen pönttöuuni. Pönttöuunikin, mutta... No niin, ootasko mä ne kahvit? Joo, oliko sulla kuksat ja muut siinä lähellä? Ne on siellä vielä. Ah, niin. No. Tämä on tuli pieni viihtysä. Hörskä. On ollut suunnitelmissa pidemmän aikaa, että tulisi pyörähtään täällä ja kesä meni ja talvi tuli ja no nyt tultiin ja täytyy sanoa, että tiesin, että tää on pieni. Mä oon nähnyt tästä kuviakin, mutta en mä muistanut, että tajunnut, että tää on ihan näin pieni. Sit kun tuosta ovesta konttaa sisään, niin tämmönen köntys, niin se ei enää ole niin helppoa. Että helppoa se könyäminen tänne. Oliko sulla vielä nyt leipä? Mutta niin kuin näette, niin ei tää täältä sisältäkään kovin iso ole, jos ei ole ulkoakaan. Toi kamina tossa on jo jossain vaiheessa tarinan mukaan uusittukin, tämmönen pönttökamina. Ja sit tuon laverien perällä on toi ikkuna siellä ja tota noin, niin antaa vähän valoa kesällä. Mut tämmönen kynttiläjuttu antaa ihan hyvin ja meillä on toki ton kuvauksen takia tossa kamerassa valo, että näette jotain muuta kuin pimeää. Mut hei, tällainen oli tää meidän piilopirttireissu. Siinä on toi pikku hörskä. Tulee ihan hobbittiluola mieleen tuosta Harry Potterista, vai oliko se Taru Sormosten herrasta, taisi olla jälkimmäisessä. Ja tää on tämmöisellä mukavalla paikalla järven rannalla, tuossa on aika jyrkkä rinne, mutta me saatiin eväät syötyä, kahvit juotua ja vähän huilattua. Ja nyt lähdetään taas tää muutama kilometri käveleen tonne takaisinpäin Jaanankallion parkkipaikalle. Mutta hei, kiitoksia kun jaksoit katsella ja seuraava kertaa. Moi moi! Moi moi!